No niin, päivää. Tänään lähdetään keskustelemaan tulevasta pelistä, joka on ei enempää eikä vähempää Valepa, joka on meidän Ramille varmaan aika tuttu joukkue. Ja siitä mietteitä. Nyt on varmaan ollut kova harjoitusviikko ja ollaan vähän levättykin. Ja ei muuta kuin ajatuksia tulevasta pelistä. Joo, tässä on nyt viikonloppu levätty ja nyt vedetään tänään tästä parit reenit ja sitten hyvällä fiiliksellä kohti huomista. Siellä tulee tosiaan kova Valepa vastaan, niin varmasti hyvä vääntö luvassa. Ja mitäs, oliko tuo viime peli, kun oltiin Joensuussa, niin onko se vielä ollut mielessä? No eipä se nyt oikeastaan. Se oli yksi peli muiden joukossa ja tietenkin hieno lopetus siihen peliin ja voitto saatiin, mutta eipä siitä se enempää. Kiva. Ja ei muuta kuin huomenna kovat panokset ja otetaan kotivoitto. Näin me tehdään. Kiitos. Ja sitten Mikko. Tuleva ottelu. Varmasti kans yksi, jotka on tietysti kaikki tärkeitä, mutta on varmasti yksi tärkeä peli kanssa ja katsotaan, missä mennään. Joo, Valepa vastaan on aina mukava päästä pelaamaan, kun tietää, että siellä on verkon toisella puolella kova ja hyvä joukkue vastassa. Ja kyllähän ne on semmoisia pelejä, mitkä tietysti meitäkin totta kai kehittää eniten tuossa. Ollaan saatu aika rauhassa valmistautuakin kyllä tähän, että tosiaan viime viikko oli peleistä vapaa kokonaan. Ja alkuviikko reenattiin torstaihin asti. Aika tiukastikin, mutta sitten pidettiin kyllä ihan 3 päivää puhtaasti lepoa pallosta. Niin pitäisi olla ainakin akut kyllä hyvin ladattuna meillä. Mutta varmasti mielenkiintoinen peli on kyllä tulossa. Tän nythän Valepa tietysti pelaa tänään jo Savoa vastaan peliä. Heillä taas sitten se peli on siinä alla, että pikkusen erilaisista lähtökohdista lähtee joukkueet siihen. Ja joukkue varmasti on tänä päivänä niin terve ja ei ole mitään loukkaantumisia eikä sairastumisia. Ei, tällä hetkellä kaikki on terveenä, että tietysti tämä tilanne nyt on tällä hetkellä semmoinen, että aika päivä kerrallaan tässä pitää edelleenkin mennä, että ainakin tämä maanantain tilanne näyttää oikeinkin hyvältä vielä, että kaikki miehet on kyllä kunnossa, että päästään ihan koko rosterilla huomenna kyllä peliin. Kiitos ja tervetuloa huomenna Hollihaakaan 18.30. Yleisö pääsee paikalle. Ja jos nyt et missään nimessä pääse paikalle, niin tämän pelin näkee myös RuutuPlussasta. Ja tukilippukampanja jatkuu meillä. Kiitos.